Täysin uudistunut Skoda Octavia pitää hallussaan alkuvuoden ensirekisteröintitilastojen kärkipaikkaa Suomessa. Ja nyt on koeajossa koko laajan Octavia-malliston se kaikkein mielenkiintoisin versio, nimittäin Farmari lataushybridi-versiona. Hintaa tällä autolla on noin 36 000 €, eli siis noin 10 000 enemmän kuin Octavian hinnat alkaen mallilla. Tavaratilasta on tässä Octavian lataushybridiversiossa niin jonkun verran jouduttu tinkimään, että jonnekinhan ne on ne akut sijoitettava, ja tässä tapauksessa ne on sijoitettu tänne välipohjan alle, josta onneksi löytyy kuitenkin tämmöinen kunnollinen syvä potero näille latausjohdolle, mutta kontti on noin neljänneksen pienempi kuin tavallisen Octavian, se jättimäinen 640 litraa vetävä tavaratila. Ja tämmöisiä kiinnitysjippoja skodamaiseen tyyliin täältä löytyy, näille varmasti tulee matkan varrella kyllä hyvin käyttöä. Takapenkeillä on mukavasti väljyttä, jalat mahtuu tuonne hienosti ja näiltä itse istuimilta löytyy jonkun verran jopa ihan reisitukea, mikä ei kyllä tässä koko luokassa ihan kauhean tavallista ole. Ja kolme menee tänne oikein mukavasti, vaikka täyskasvusta ihmistä. Ja sitten matkan aikana niin voi ottaa vaikka pikku nokoset. Täältä löytyy tällaiset tosi hauskat pääntuet sitten takamatkustajalle. Täällä kuljettajan konttorissa, niin täällähän on suorastaan mukavaa. Että ainakin tällaisella suomalaisen miehen ihanne vartalolla, niin penkki istuu voi sanoa täydellisesti. Ja tuosta kun vähän nykäsee, niin ratti tulee tarpeeksi lähelle ja ajoasennosta saa ihan ensiluokkaisen. Nämä tämän päivän tietovihdenäytöt, niin näähän on ihan täysiä tietokoneita, että ei tällaisia kukaan ota haltuun ihan päivässä tai parissa tai useammassakaan. Mutta sitten kun sen oman haluamansa löytää, niin tänne saa tosi kivasti laitettua kaikki itselle tärkeimmät tähän päänäytön valikoihin. Ja siitä vaan sitten voi klikata. Kaikki tärkein löytyy yhden klikkauksen takaa. Ajotilat löytyy täältä sitten ihan erillisen painokytkimen alta, mikä on hyvä ratkaisu. Ja mä itse tykkään, kun lataushybridistä on kyse, niin ajan nimenomaan tuolla täyssähköisellä e-mode-tilalla. Sehän ei tietenkään aina ole käytössä, että silloin kun akun varaustila käy liian vähin tai auto on pakkasella startatessa kylmä, niin silloin joudutaan väkisinkin hybridiajotilaan. Täällä mennään maantiellä ja arvatkaas nyt, onko jotain valittamista, niin ei ihan oikeasti ole sanottavaa kovinkaan paljon. Octavia on vakaa ja tunnokas ajettava, toki nastarenkailla, niin ei tämä nyt ihan niin kuin maailman kärkiluokkaa ole, mutta ihan ok kuitenkin. Ja tämä 1.4 moottori, bensakone, yhdistettynä tähän sähköisen moottoriin, niin tämä tarjoaa mun mielestä tähän autoon riittävät voimavarat. Et ymmärrän toki, että monia se RS-versio koukuttaa Octaviassa. En ihmettele ollenkaan, mutta tämäkin kyllä riittää tällaiseen normaalia on ihan mainiosti. Ja lähinnä jos autona miettii tätä vielä, niin tulee oikeastaan mieleen, että onko tämä vähän liiankin jo kliininen ja tämmöinen liian hyvä ja varma veto. Että jos nyt ajatellaan, sanotaan joku vanhan liiton sellainen Italian auto, joka hyytyy johonkin ihme sähkövikaan jossain keskellä pimeätä maantien reunaa ja vettä sataa, lapset huutaa takapenkillä, niin tuleehan siihen nyt tunneside tietynlainen ihan eri tavalla, että sitten aurinkoisena päivänä, niin ajetta silloin kiva tuolla Rantabulevardilla, niin ajella ikkuna auki luu ulkona. Mutta tää on niinku varma työkalu. Aina pääsee paikasta toiseen. Ei varmasti tuu ongelmia, mitä nyt aina autossa voi tulla, mutta no yleisesti ottaen, niin onhan tätä päivää. Kyllä mulle kelpaa tämmönen varma, mukava kyyti. Skoda Octavia lataushybridi nimenomaan. Tämä auto, mikä on nyt alla, niin tulee olemaan tuulilasilla käyttötestissä seuraavien 12 kuukauden ajan. Ja se tarkoittaa, että tämä auto tulee kyllä ihan luita ja ytimien myöten tutuksi. Että kaupunkiajosta niin voi ensituntumana sanoa sen, että hyvin istuu tännekin kujille ja kaduille. Mikä nyt ei ole mikään yllätys, että tämmöinen
koko kansan yleisauto, niin se on viritetty siihen, että se on oloissa kuin oloissa, on aika hyvä. Ja sähkön kulutusta, jos miettii, niin tässä ollaan näissä vähän ollaan oltu nollakelin puolella vielä tai pakkasen puolella, niin ollaan päästy semmoisiin noin 40 kilometrin täyssähköisiin kilometrilukemiin, mikä on ihan ok. Ja keskimääräinen bensan kulutus on tähän asti ollut karvaalle 3 litraa satasella, että aika kivoja lukemia. Tällainen Octavian lataushybridi niin on erittäin fiksu valinta, jos pystyy lataamaan autoa päivittäin joko kotona tai työpaikalla ja myös sillä ehdolla, että omat päivittäiset ajokilometrit pysyvät siellä sanotaan alle 100 kilometrin hujakoilla, niin silloin ajaminen on todella edullista. Ja lataushybridin hyvä puoli on se, että kynnys sähköautoiluun on todella matala tai oikeastaan sitä ei ole ollenkaan.